Naiset ja herrat, pelataan Dartsia. Pelin tarkoituksena on pudottaa tulos 501 0. Tästä lähtee ottelun avauspeli. 25. 50. 50. 125. Poikkaisu ei ole ulottuvilla. Kaikki on auki. 20. 15. 20. Se vuoro ei ollut 50. Hänelle mieleen. Tikkoja isoihin lukuihin, kiitos. Viisikymmentä. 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 150. Oikein hyvin heitetty. 20. 60. 20. Kuinka paljon katsomo janoaa tätä voittoa? Viilataanpa hieman pisteitä tuloksesta. 50. 50. 19. 119. Muhkea pistesaalis tähtäimeen. 20. 20. 20. Yleisö käy yhtä kuumana kuin heittäjätkin. 7 pistettä. Voita peli pudottamalla tulos nollaan niin, että viimeinen tikka. Kaksi tikkaakin voi jo riittää. 60. 15. 32. Virheetöntä työtä. Yleisössä on nyt todellisia revittelijöitä. Sinetöityykö otteluvoitto tässä pelissä? 20. 20. 6. Yleisö todellakin haluaa tämän voiton. Nyt tähtäimen pitää olla korkealla. 50. 25. 50. 125. On aika heittää kunnon pisteitä. 1. 20. 20. Noiden tikkojen tulos 20. Ei miellyttänyt. Poikkaisu ei vielä onnistu. Heittoja vain. 50. 50. 20, 120. Katsotaanpa, mitä tämä taituri osaa. 20. 1. 20. Se tulos ei kirvoittanut hymyä. Kunnon tuloksella pysyy mukana pelissä. 60. 60. 20. 140. Nuo heitot avasivat mahdollisuuksia. 20. 60. 20. Koko porukka tuntuu nauttivan täysin rinnoin. 116 pistettä. Voitto on jo aivan ulottuvilla. 20. 20. 60. 100. Pari hyvää pottia tekisi terää. 20. 20. 20. Fanien keskuudesta 60. Nousee hurja kannustus. Tikka tuplaan, pisteet nollaan ja voitto kotiin.
0. 8. 4. 12. Homma ei mene putkeen. 20. 19. 5. No tuo suoritus ei innostanut. Jos nyt tulee oikea tupla, niin tämä ottelu on ohi. 4. Se siitä, voittaja ratkesi. Mikä ottelu? Hauskaa, että pistäydyitte. Tulkaa taas pian uudelleen. Tasosi on noussut. Katso nyt noita faneja.